Amen. Amen. Thank God. Kiitos Herralle. Because of his goodness. Hänen hyvyydestään. He's good God. Hän on hyvä Jumala. That's why we are proud of this God. Ja me saamme oikein kerskata Jeesuksesta. Bible say, Jumalan sana sanoo. Everything is possible to who believe to God. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. When you believe to God, no, kun sinä uskot Jeesukseen, everything, niin kaikki is possible. On mahdollista sinulle. And then nothing is impossible. Mikään ei ole sinulle mahdotonta. Mikään ei ole mahdotonta. Nothing. Ei mikään. And then the power of God, no, Jumalan voima. You know, God is powerful God. Sinähän tiedät, että meillä on voimallinen ja väkevä Jumala. And his power is manifest in our life. Ja hänen voimansa tulee julki meidän elämässämme. The power of God, Jumalan voima, is manifest right in a different area. Tulee julki meidän elämämme eri osa-alueilla. Again, no, parantumisen alueella. Depression. Masennuksesta vapautumisessa. In very area. On oikein monta aluetta, missä Jumalan voima tulee juuri. Those people are possessed by devil. The power of God, if it come, it delivered them. Myös ne ihmiset, jotka ovat perkeleen niin kuin ansassa, niin Jumalan voima vapauttaa heidät näistä sikeistä. Even in the war, sodan keskellä, the power of God is powerful power. Niin Jumalan voima on läsnä kaikkialla. And also power of God is manifest in prayer. Jumalan voima tulee julki esi rukouksessa ja rukouksessa. Can we read in the book of Exodus? Otetaan toinen Mooseksen kirja. And if my sister can read them from Exodus 17, 8 to 13. Otetaan toinen Mooseksen kirja sieltä luku 17 ja sitten jae 8 ja jakeeseen 13. Taistelu amalekilaisia vastaan. Sitten tulivat amalekilaiset ja taistelivat Israelia vastaan Refidimissä. Niin Mooses sanoi Joosualle, valitse meille miehiä, mene ja taistele. Huomenna amalekilaisia vastaan. Minä asetun Jumalan vuoren huipulle. Minä asetun vuoren huipulle Jumalan sauma kädessäni. Ja Joosua teki niin kuin Mooses oli hänelle sanonut ja taisteli amalekilaisia vastaan. Mutta Mooses, Aaron ja Huur nousivat vuoren huipulle. Ja niin kauan kuin Mooses piti kätensä ylhäällä, oli Israel voitolla. Mutta kun hän antoi kätensä vaipua, olivat amalekilaiset voitolla. Mutta kun Mooseksen kädet väsyivät, ottivat he kiven, asettivat sen hänen allensa, hän istuutui sille, ja Aaron ja Huur kannattivat hänen käsiänsä kumpikin puoleltansa. Niin hänen kätensä kestivät vahvoina auringonlaskuun asti, ja Joosua voitti amalekilaiset ja heidän sotaväkensä miekan terällä. Amen. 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 God don't lose. Jumalahan ei ole tappion koskaan. God win, always win. Jumala voittaa aina. And you too, if you are with God, you never lose. Niin, sinä kun olet Jumalan kanssa, niin sinä olet aina voittaja. Because you are with God. Koska sinä olet Jumalan kanssa enemmistö. People can be 100 people. Voi olla vaikka 100 ihmistä nousee sinua vastaan. And you are only one. Ja sinä olet aivan yksin. But if you are with God, mutta jos olet Jumalan kanssa, you are winner. Niin sinä olet voittaja.
Amen. Vauhine. Sinä olet voittaja. Amen. Even 100 person, but if they don't have a God and you are God, you are majority. A jos jumalattomat nousevat sinua vastaan, ne vaikka heitä olisi 100, mutta jos sinä olet Jumalan kanssa, niin mitä he voivat sinulle? Sinä olet enemmistö. Because you are God. Koska Herra on sinun puolellasi. The creator of this world. Taivaan ja maan luoja. Like my sister came to read in the books, the Amalek God attacked Israel. No tässä toisessa Mooseksen kirjassa amalekilaiset jälleen kerran hyökkäsivät Israelia vastaan. And then Moses say no. Me, I must go on the top of him. Mooses ymmärsi sen, että hänen pitää nousta vuoren huipulle. And Joshua, Joshua, you choose people and then you go fight. Ja Joshua, mene sinä ja taistele sinä amalekilaisia vastaan miekan terällä. There is war, physically a war and spiritually war. Niin, sodassa, taisteluissa, hengellisissä taisteluissa on kaksi tasoa, on siis tämä fyysinen taso, mutta on hengen taso sitten. When Joshua choose people, they go fight physically, they go fight. No tässä tilanteessa siis Joshua meni fyysisesti tappelemaan, taistelemaan, sotimaan. But then Moses got to the top of him. Mutta Mooses nousi sinne vuoren huipulle Jumalan salva kädessään. Then he go to talk with God. Ja hän meni neuvotteluihin Jumalan kanssa. And the Bible say, when Moses put his hand up, Israel was stronger, was winner. Raamatussa kerrotaan, kuinka kun Mooses nosti kätensä ylös, niin israelaiset olivat voitolla. But when the hand is down, and the Amalek was stronger. Mutta sitten kun Mooseksen kädet alkoi vaipua, niin amalekilaiset voivat niskan päälle. You see, the world was in two steps. Niin, tässä näytetään, että tätä sota käydään selvästi kahdella eri tasolla. But I want to tell you, we must trust God. Rakkaat, meidän tulee luottaa Jumalaan. We must believe to God's word. The word. Meidän tulee uskoa Jumalan sanaan ja sen voimaan. That's what Israel was weak because Moses was on the top. Rakkaat, Israel voitti sen tähden, että Mooses esirukoili vuoren huipulla. Many things happen in our life. No, meidän omassa elämässämme monia asioita tapahtuu, kyllä. When we get tired. Kun me väsymme, uuvumme. With prayer. Rukoukseen. Yes, I'm tired. Olen niin väsynyt, en mitenkään jaksa rukoilla. Oh, I just pray tomorrow. No ehkä huomenna vähän rukoillaan. I just go to the church next week. Ei, en mä nyt tänä viikolla lähde edes seurakuntaan, vaikka ensi viikolla ehkä. This is not the God will. No tämä ei kyllä ole Jumalan tahto. The God will, you must be always in his presence. Herran tahto on, että olet aina hänen läsnäolossa. You need to be in God's presence in every circumstance. Jokaisessa elämäsi tilanteessa ja olosuhteissa, niin kätkeydy aina Herran läsnäolossa. You must to tell to God every situation. Ja myös kerro Herralle ihan henkilökohtaisesti, mikä se sinun tilanteesi on, mistä kenkä puristaa. What is make you weak? Mistä kenkä puristaa, mikä tekee minut heikoksi? Juttele Herralle nämä asiat. Even when you are strong. Ja sitten vaikka olet vahvoilla hengessä, niin puhu silloin Because Herralle. It's your father. Hänhän on sinun isäsi. You must tell, you must to be in his presence. Ja näin meidän tulee olla Herran läsnäolossa. You know, to be in the presence of the Lord is not just to come in. I'm waiting just Saturday and Sunday. No, even you walking, you can start to pray. Like our sister come to teach us about the tongue praying. Niin,
ei ole kysymys pelkästään siitä, että menet kokouksesta kokoukseen, vaan uskosta uskon, että se ei ole kyse, että lauantaina ja sunnuntaina vaan olet hengessä, vaan milloin tahansa, niin kuin sisar tässä puhui, voit puhua kielellä ja virittäytyä Jumalan läsnäoloon. You can be in work with some doctor. You take 1 minute, 2 minutes. You pray by tongue. You tell God something. You worship God. Something. What it's making you in the presence of the Lord? It's making you close of the Lord. Jokaisella meillä on se oma henkilökohtainen suhde taivaalliseen isäni, vaikka työn keskellä. Aina voit rukoilla kielillä hetken, tai puhua muuten, tai palvoa, tai ylistää, tai julistaa sanaa. Mikä on sinun tapasi, että menet siihen Herran läsnäoloon? And don't forget in every circumstance, Bible says we must thank God. Ja muista, että kaikessa tilanteessa anna kiitos Jumalalle. Imagine! No muista, ajattele tätä. Paul and Silas was in prison. Paavali ja Siilas olivat siellä aivassa tyrmässä vankilassa. There was a sitting in prison. He olivat siellä kahlehdittuna. But when they decided just to start to praise God. Mutta he tekivät valinnan, he alkoivatkin ylistää Jumalaa. What Bible say? Mitä Jumalan sana sanoo? Suddenly. Yhtäkkiä. Just when they start to worship God. Ne, silloin kun he alkoivat ylistää Jumalaa, niin silloin tuli tämä yhtäkkiä. Silloin tuli yhtäkkiä. The prison was shaking. Ja koko vankilan perustukset tulivat ravistelluiksi. And the every door was locked, was open. Jokainen vankilan ovi auki, ei ainoastaan heidän oma ovensa. Because of the power of presence of the Lord. Herran läsnäolon voimasta vankilan ovetkin aukenivat. He is the Almighty God. Rakkaat, hän on kaikki valtias Jumala. Is in the top of everything, above everything. Hän on kaiken yläpuolella, hän hallitsee ja vallitsee. People can be in limit. Me ihmiset voimme olla itsessämme rajoittuneita. But God don't have any limit. Mutta ei Jumalalla ole tällaisia inhimillisiä rajoituksia. Is everlasting God. Kaikki valtias, ikuinen Jumala. What you need from God? Mitä tarvitset Herralta henkilökohtaisesti? If you have faith. Jos sinulla on usko. Trusting and believing in God. Sinä uskot ja luotat taivaalliseen isääsi. And you put your mind and your soul in God. Ja asetat mielesi sielusi isän käteen. And you consecrate to God, start to speak to God. Ja keskityt Herran ja alat puhua hänelle henkilökohtaisesti. You will have it. Ja tulet saamaan sen, mitä pyydän. You will have it. Sinä saat sen. Because God will give you. Herra sen sinulle antaa. What you want. Sen, minkä tarvitset ja myös haluat. Be just trusting, faithful to God. Uskollisesti luottaen Jumalaasi. To God, there is hundred things, good things, healing, everything, blessing. Spiritual blessing for you. Herralla on varattu satoja asioita, siunauksia, parantumista, kaikkea tätä sinua varten. That's why when Paul was persecuted the church. No, kun Saulus vainosi seurakuntaa. He was persecuting the church. He said, oh, I'm a stronger man. I'm a strong man. Ja hän oli siinä uskonnollisuudessaan, että olen hyvin vahva. Status persecuting the church. Alkoi mainota Jumalan Jeesuksen Kristuksen seurakuntaa. Kill Christian people. Ja hän risti ja raastoi, vei tapettavaksi ihmisiä jopa. But he forget Jesus is the King of King and the Strong of Strong. Mutta hän ei tiennyt,
eikä ymmärtänyt sitä, että Jeesus Kristus on kuningasten kuningas, hän on herrojen herra. And then Jesus got and met him in the street. Ja Jeesus kohtasi sitten Paavalin, kun hän oli matkalla Damaskoon. Suddenly see a light and his eyes was with that light not see anymore. Ja tässäkin tapahtui yhtäkkiä, tuli valtava valo ja Saulus heitettiin sieltä ratsun selästä ja hän menetti näkönsä. If you read Bible, no jos luet Raamattua. Paul asking, Lord, who are you, Lord? Siinä on vähän koomista, että Paavali jo tunnustaa, Herra, kuka sinä olet, Herra? Hän jo tietää, että se on Herra. And then Jesus said, is Jesus. Jeesus sanoi, että minä olen Jeesus, jota sinä vaivat. And I choose you. Ja minä olen muuten valinnut sinut. You must go. En nouse nyt ja mene. And testify. Todista. And to open the eyes of people was in darkness. Ja sinun tehtäväsi on avata ihmisten silmät, jotka ovat pimeyden soklaisen. To take them from darkness to bring them to the light. Otat heidät pimeydestä ja viet heidät Kristuksen valoon. And to take them out to open them from the prison of Satan to bring them to the kingdom of light. Ja vie teidät Saatanan valtakunnasta Jumalan kuningaskuntaan, valon valtakuntaan. And the Bible said, Jumalan sana sanoo vielä, by faith, uskon kautta, they can receive the forgiveness of sin. Ja että uskon kautta saavat syntinsä anteeksi. Yes. By faith. Uskon kautta. Kaikkihan tapahtuu uskon kautta. And Jesus himself said, "Me am the light of the world." Jeesus itse sanoi, minä olen maailman valkeus. Who going to follow me? Joka seuraa minua. Never stay in dark. Hän ei vaella pimeydessä. Let's read the last, and then we can pray because of time. Otetaan viimeinen Raamatun paikka ja sitten rukoilemme ajan tähden. John 12. Otetaan Johanneksen evankeliumi ja siellä luku 12. What John 12 say? Mitä Johanneksen evankeliumi luku 12 sanoo? John 12:46. Jae 46. What the Bible say? Listen carefully. Kuuntele tarkkaan. And I know you know that. But we must read it because it helps us. Te kyllä tiedättekin tämän kohdan, mutta luetaan se, niin se auttaa meitä. What the Bible say? Mitä Jumalan sana sanoo? I have come into the world as a light, so that no one who believes in me should stay in darkness. Jeesus sanoo, minä olen tullut valkeudeksi maailmaan, ettei yksikään, joka minuun uskoo, jäisi pimeyteen. Everyone who believes to Jesus can stay in darkness. Ei yksikään, joka uskoo Jeesukseen, hän ei voi jäädä pimeyteen. Never. Ei koskaan jää pimeyteen. Because in darkness there is no light, a light there. Koska pimeydessä ei ole valo. There is no life. Eikä elämää. Nothing. Ei mitään tätä. Suffering and suffering. Siis tämmöisessä hengellisessä pimeydessä on kärsimystä. Crying and crying. Surua, tuskaa, murhetta, parkua. Was broke by devil. Ja paholainen saanut ansaan ja tie on suljettu. But when you receive light. No, mutta kun otat vastaan Jeesuksen valo. It's image of light. It's image of life. Se on elämän valo, elämän valkeus. Not only life, but eternal life. Ei ainoastaan elämä, vaan iankaikkinen, ikuinen elämä. Amen. Halleluja. Father God, we thank you.
Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua. We give you glory. Me annamme sinulle kunnian. Because you deserve it, Lord. Sinä ansaitset kunnian. Thank you for this wonderful evening you give to us. Kiitos tästä ihanasta illasta, jonka olet antanut meille sinun omillesi. Thank you, Jesus, because your word is going to manifest in our life. Ja me kiitämme siitä, että sinun sanasi tulee julki meidän elämässä. And healing going to take place to all people who are sickness. Kaikki, joilla on jotain sairautta tai vaivaa, tulevat parannetuksi. And your glory and your grace going to be upon us every day, tomorrow, until Jesus comes to take his church. Ja sinun kunniasi, sinun kirkkautesi on meidän jokaisen yllä, kunnes sinä tulet hakemaan tempaat seurakuntasi. In the name of Jesus. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. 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 Halleluja.